Tämän päivän evankeliumiteksti on Luukan evankeliumin ensimmäisestä luvusta. Kun Elisabet oli 6. kuukaudellaan, Jumala lähetti enkeli Gabrielin Nasaretin kaupunkiin Galileaan, neitsyen luo, jonka nimi oli Maria. Maria oli kihlattu Daavidin sukuun kuuluvalle Joosefille. Enkeli tuli sisään hänen luokseen ja sanoi, ole tervehditty Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Nämä sanat saivat Marian hämmennyksiin ja hän ihmetteli, mitä sellainen tervehdys mahtoi merkitä. Mutta enkeli sanoi, älä pelkää Maria, Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri. Häntä kutsutaan korkeimman pojaksi, ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä Daavidin valtaistuimen. Hän hallitsee Jaakobin sukua ikuisesti. Hänen kuninkuudellaan ei ole loppua. Maria kysyi enkeliltä, miten se on mahdollista? Minähän olen koskematon. Enkeli vastasi, pyhä henki tulee sinun yllesi, korkeimman voima peittää sinut varjollaan. Siksi myös lapsi, joka syntyy, on pyhä, ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Ja tiedä tämä, myös sukulaisesi Elisabet kantaa poikalasta, vaikka on jo vanha. Hän on jo 6. kuukaudella, hän, jota on pidetty hedelmättömänä. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi, minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Niin enkeli lähti hänen luotaan. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Pidän kutsumuksesta 4 kerran saarnasarjan. Ja tämä saarna on niistä ensimmäinen. Nämä nyt on vähän tipotelleen ja ripotelleen, koska seuraavat on kesäkuussa ja syyskuussa ja marraskuussa. Mutta sarja se on. Sana kutsumus käytetään ensinnäkin kääntymyksestä, eli siitä, että Jumala kutsuu syntisen ihmisen omakseen Kristuksen ristin ansiosta. Toisekseen kutsumus tarkoittaa ajallista kutsumusta, eli jotain tehtävää tai virkaa elämämme aikana, jonka Jumala meille antaa. Se tehtävä, jonka Jumala antoi Marialle, on ehkä ihmiskunnan historian erikoisin. Katsotaan tätä Marian kutsumusta 3 näkökulmasta. Ensinnäkin kutsuttu kantamaan Kristusta ihmeellisesti. Toisekseen kutsuttu kantamaan Kristusta sisällään ja kutsuttu kantamaan Kristusta toisille. Enkeli Gabriel ilmestyi kertomaan Marialle ihmeellisiä uutisia raskaaksi tulemisesta ja syntyvästä lapsesta. Tietääkseni aika harva saa enkeliltä kuulla olevansa raskaana. Ainakin nykyään on raskaustestin tekeminen sitä yleisempää. Mutta se oli kuitenkin hyvä juttu, että enkeli Gabriel tuli juttelemaan asiasta juuri Marian kanssa. Tuo koko raskaus oli nimittäin niin erikoinen ja hämmentävä, että siitä oli tarpeen keskustella ihan kasvotusten. Tekstissä ei kuvata Marian tunnetilaa kovin runsaasti, mutta varmasti hänellä risteili siinä monenlaisia tunteita. Hänen elämäänsä ei olisi sen jälkeen enää ennallaan. Ja jos hän oli jotain suunnitellut, niin siinä meni kyllä palikat kovin uusiksi. Oletko sinä saanut viime aikoina jonkin pysäyttävän viestin? Raskaaksi tuleminen ei onnistunutkaan.
tai tuli keskenmeno. Työpaikka menee altasi. Jollekin läheiselle on tapahtunut tai tapahtumassa jotain ikävää. Tai oletko saanut kenties jonkin iloisen uutisen? Oletko saanut jakaa sen asian jonkun toisen ihmisen kanssa? Vai onko se nyt jakamattomana asiana sisälläsi? Maria teki niin, että hän lähti pidemmäksi aikaa iäkkään sukulaisensa Elisabetin luo, joka oli puolestaan 6. kuukaudella raskaana. Varmaankin Maria sai Elisabetilta tukea ja rohkaisua. Johannes Kastajan äiti Elisabet ja Jeesuksen äiti Maria ovat kyllä ihmeellinen parivaljakko. Toinen heistä oli ollut pitkään hedelmätön ja toinen tuli raskaaksi, vaikka oli koskematon. Miten on? Voiko Jeesus olla syntynyt neitsyestä? Jotta neitsyestä syntymiseen voisi uskoa, pitäisikö sellaista tapahtua noin niin kuin useamminkin? Mutta jos se olisi tavallista, olisiko se sitten enää ihme? Ovatko ihmeet ylipäätään mahdollisia? Vai onko ihmeisiin uskominen ihan hullujen hommaa? Itse uskon, niin kuin Raamattu ja uskon tunnustus yhdessä meille opettaa, eli ainutkertaisena ihmeenä on tapahtunut se, että Jeesus tosiaan syntyi neitsyestä. Uskon niin ennen kaikkea siksi, että uskon niihin Uuteen testamenttiin kirjattuihin silminnäkijöiden todistuksiin, joiden mukaan Jeesus nousi kuolleesta ja nyt hän elää. Jos Jumala pystyy tekemään sellaisen ihmeen, että hän herättää kuolleen elämään, niin miksei hän pystyisi saamaan myös neitsyttä raskaaksi? Onhan siinäkin kyse elämästä. Ja se on jo itsessään ihmeellistä, että elämää ylipäätään on olemassa. Jumala hallitsee siis elämän syntyä, elämää ja kuolemaa. Mutta kyllä, neitsyestä syntyminen kysyy uskoa, koska sehän on tavallisuudesta poikkeava ihme. Nykyään tosin taidetaan pitää ihmeenä sitä, jos on neitsyt ennen naimisiin menoa. Valitettavan moni kokee painetta päästä eroon neitsyydestä, ikään kuin neitsyydessä olisi jotain hävettävää. Elämme omituista aikaa. Katsotaan toiseksi sitä, että Maria kutsuttiin kantamaan Kristusta sisällään. Apostoli Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeessä Aadamista Kristuksen käänteisenä esikuvana. Samoin Marian voi nähdä uutena käänteisenä Eevana. Yksi kutsumus, jonka ensimmäiset ihmiset, Aadam ja Eeva, saivat Jumalalta, oli kutsumus vanhemmuuteen. Olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Se oli Jumalalle tärkeää. Muutenhan ihmiskunnan sukupolvien määrä oli siis jäänyt sen ensimmäisen pituiseksi. Eevan nimen tulkitaan tarkoittavan kaikkien elävien äitiä.
Myös se kutsumus, jonka Jumala antoi Marjalle, liittyy vanhemmuuteen, äitiyteen. Hänen pojastaan saisi alkunsa uusi, pyhä ihmissuku, vaikka Jeesuksella ei itsellään ollut biologisia jälkeläisiä. Vanhemmuuteen liittyy omien tarpeiden laittaminen sivuun lapsen kokonaisvaltaisen kasvun mahdollistamiseksi. Kasvattaminen on siis toiseen sitoutumista ja palvelemista. Enkä nyt tarkoita palvelemisella sitä, että aikuisen pitäisi pomppia jonkin lapsen känkkäränkkäpillin mukaan. Liika paapuminen voi muokata lapsesta itsekeskeisen. Vanhemmuuden kutsumukseen liittyy myös rajojen asettaminen, jolla lasta autetaan muun muassa ulos minäkeskeisyydestä. Samoin Jumala asettaa meille rajoja. Mutta ennen vanhemmaksi tulemistaan Aadam ja Eeva lankesivat paratiisissa syntiin, uhmaan ja epäkunnioitukseen niin kuin lapsi elämän antajaa kohtaan, puremaan ruokkivaa kättä. Käärme houkutteli ylittämään Jumalan asettaman rajan. Ja siinä Eeva ensin erehtyi luulemaan, että itsekeskeisyyden kautta voisi saavuttaa jotain sen hetkistä enemmän ja parempaa. Hän ajatteli tuon houkutuksen ilmeisesti niin, että hänellä säilyisi kaikki se onnellisuus ja aineellinen hyvä, mitä paratiisi hänelle jo tarjoaa. Mutta että hän voisi saavuttaa jotain niiden päälle ja lisäksi. Eeva houkutti ilmeisesti sekä että ajatus. Hän halusi omistaa sekä kaiken sen, mitä he Aadamin kanssa olivat jo saaneet Jumalalta, että kaiken sen, mitä käärmeen puheet tarjosivat. Mutta se ei ollut mahdollista. Paratiisin mukavuuksien päälle ei pysty latomaan jotain Jumalan sanan vastaisia lisäpalikoita tai mielihaluja. Tuo sama houkutus koskee myös jokaista meistä. Mutta niin kuin se ei ollut mahdollista Eevalle, myöskään sinä et voi rakentaa Jumalan sanan päälle jotain Jumalan sanan vastaista. Saatat ehkä ajatella, että Jumala ei huomaa tai välitä jostain tietystä osa-alueesta elämässäsi, mutta ei se mene niin. Jumalan sanan vastainen elämä ei tee elämästäsi upeaa ja siunattua. Älä siksi pelaa synnillä ja paratiisilla uhkapeliä, koska siinä voit vain hävitä. Eevan lisäksi Aadam lankesi yhtä lailla ja he menettivät yhteyden Jumalaan, paratiisiin ja kaiken sen tarjoaman hyvän. Sen tilalle tulivat synti, kurjuus ja kuolema. Ja se on tullut meille asti perintönä. Aadam ja Eeva joutuivat lähtemään pois paratiisista, mutta he lähtivät rakentamaan ihmiskuntaa yhden aarteen varassa, jota he kantoivat sisimmässään. Heidän aarteensa oli lupaus naisen siemenestä. Syntilankemuksen jälkeen Jumala sanoi nimittäin käärmeelle, että minä panen vihan sinun ja naisen välille ja sinun sukusi ja hänen sukunsa välille.
tai tarkemmin sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi ja sinä olet iskevä häntä kantapäähän. Maria oli siis Jumalan suunnitelmissa jo paratiisissa. Jos Raamattua lukee tarkasti, niin Maria oli Jumalan suunnitelmissa jo sitä ennenkin. Mariasta olisi syntyvä tuo käärmeenpään murskaaja, mutta jota käärme iskisi kantapäähän. Isku kantapäähän ja käärmeenpään murskaaminen tapahtuivat, kun Jeesus kuoli sovittaen meidän syntiemme kirouksen ristillä ja kun hän nousi kuolleesta. Eevan esikoisesta, Kainista, tuli veljensä Aabelin murhaaja. Mutta Marian esikoisesta, Jeesuksesta, tuli meidän kateellisten ja kostonhimoisten pelastaja. Maria sanoi enkeli Gabrielille, että tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Jumalan armosta Maria vastasi Jumalan sanaan myöntymällä siihen. Maria otti vastaan Jumalan sanan isolla S-kirjaimella, eli logoksen, Jeesuksen Kristuksen. Ja Jumalan sana sai kasvaa hänessä. Maria osoitti Jumalan tahtoa kohtaan epäitsekästä kuuliaisuutta. Ja hän on meille siinä erinomainen esimerkki. Vaikka hän oli vasta nuori, hän toimi niin kuin vastuullinen vanhempi, joka on valmis uhraamaan omaa mukavuuttaan toisten hyväksi. Mutta upeinkaan hyveellinen esimerkki ei sovita sinun ja minun syntiä ja anna pahoja tekojamme anteeksi. Ei edes Marian antama esimerkki. Sinun ja minun syntien sovittamiseksi tarvitaan veriuhri. Juuri meitä syntisiä ja meitä, joilla elämä on mennyt monin tavoin pieleen, Jeesus tuli pelastamaan helvetistä ja kutsumaan valtakuntaansa. Jos Raamattu olisi kirja vain hyvistä ja täydellisistä ihmisistä, se olisi yhtä ohut kirja kuin Sveitsin laivaston meritaisteluiden kirja. Vaikka sinun elämäsi olisi mennyt miten epäpuhtaasti tahansa, myös sinulle kuuluu tänään tuo taivaallinen viesti, että saat Pyhän Hengen kautta kantaa sisälläsi itse Kristusta. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä saat uskoa kaikki syntisi anteeksi. Kasteessa sinulle on lahjoitettu Pyhän Hengen kautta Kristus. Eli myös sinut on kutsuttu kantamaan Kristusta sisimmässäsi, sydämessäsi. Siksi saat olla yhtä Kristuksen kanssa. Jos sinua ei ole kastettu, niin tervetuloa keskustelemaan vaikka kanssani. Mutta jos oli neitseestä syntyminen ihme, niin sitä on myös uskon syntyminen sinun ja minun sydämessä, meidän alun perin hengellisesti kuolleiden ihmisten sydämessä, Jumalan sanan voimasta Pyhän Hengen kautta. Katsotaan nyt vielä
kolmanneksi sitä, että Jumala kutsui Mariaan kantamaan Kristusta toisille. Toisessa Samuelin kirjassa sanotaan, että Jumala ylentää tomusta mitättömään. Nostaako Jumala jalustalle patsastelemaan? Ei, vaan Jumala nostaa palvelemaan. Käärimään hihat ja pistämään kädet saveen toisten hyväksi. Jeesus sanoi, että joka teistä on suurin, se olkoon toisten, mikä? Palvelija. Maria on sinulle ja minulle suuri esikuvasi siinäkin, mitä hän piti itseään vain vähäisenä palvelijana. Maria ei pitänyt suurta kunniaa omanaan, vaan hän ohjasi kaiken kunnian Jumalalle, ohjatakseen myös toisia Kristuksen luo. Jos miettii Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeistä aikaa ja Jerusalemin alkuseurakuntaa, niin se jäsenluettelo on melkoista raskaan sarjan Hall of Fame-kamaa. Kun päästään M-kirjaimen kohdalle, niin sieltä löytyy apostolien tekojen ensimmäisen luvun mukaan ilmeisesti myös Maria, Jeesuksen äiti, Jeesuksen jälkeen ehkä koko kristikunnan tunnetuin nimi. Kun hän kertoi ja muisteli Jeesuksen syntymää, lapsuutta, nuoruutta ja aikuisuutta, sitä kuunneltiin varmasti herkällä korvalla. Ehkä Marian kanssa käytiin ihan katsomassa paikan päällä myös niitä mestoja, joissa hän kertoi erilaisten asioiden tapahtuneen. Mitä, jos Maria kuuluisi tähän seurakuntaan ja hän istuisi siinä sinun vieressäsi? Meistä jokainen varmaan osoittaisi hänelle kunnioitusta, mutta miten hän itse suhtautuisi meihin? Mun on vaikea kuvitella, että hän vaatisi osakseen jotain erityistä huomiota. Ajattelen, että ihan hyvin hän voisi olla vaikkapa vuorollaan esimerkiksi palvelemassa messutiimissä, ottavassa ovella tervetulleeksi, tarjoamassa pullaa tai rukoilemassa tai opettamassa pyhäkoulussa, jotta Kristus voisi tulla ihmisille tunnetuksi. Kyllä se arki Mariallekin oli nimittäin aikamoisen tavallisen harmaata. Jos siihen aikaan vaihdettiin vaippoja, niin sitähän se osaltaan alkuun oli se, miten hän palveli Jeesusta. Jumala kutsuu sinua rakentamaan hänen valtakuntaansa palvelemalla muita. Olit sitten äiti, isä tai lapsi, johtaja tai duunari. Onko tämä sinun oma messuyhteisösi? Tullaanko meidät tuntemaan sellaisena messuyhteisönä, joka on vastannut Jumalan kutsuun ja pistänyt itsensä likoon muiden hyväksi? Siksi, että ne, jotka eivät Jeesusta tunne, voisivat kuulla kutsun. Jumala ei valinnut Mariaa jollain ententententelikamenten metodilla. Hän oli valinnut Marian jo ennalta. Myös sinulla on jo ennen maailman luomista ollut Jumalan suunnitelmissa jokin tärkeä tehtävä. Jumala ei kutsu ketään lämpimikseen, vaan hän kutsuu tosissaan.
Siksi ei kannata haaskata aikaa itsensä korottamiseen ja pelkkään itsensä viihdyttämiseen. Rukoillaan. Kiitos, rakas Jumala, siitä, että lähetit ainoan poikasi tähän maailmaan pelastamaan meidät syntiset. Kiitos Marjasta, joka otti sinun antamasi tehtävän vastaan. Anna meille rohkeutta tarttua siihen tehtävään, jonka olet meistä itse kullekin osoittanut. Ja anna voimaa sinnikkäästi palvella sinua siinä tehtävässä lähimmäistemme hyväksi. Jeesuksen nimessä. Aamen.